Ihmiskunnalla on yleensä yksi puheenaihe kerrallaan. Jos ei se ole Amerikan presidentinvaalit tai pandemia, niin se on sitten vuoden varmasti ilmastonmuutos. Puhuuko Raamattu ilmastonmuutoksesta jotain? No, ympäristöasioista ainakin tosi paljon. Ja Vanhan testamentin alussa voidaan sanoa näin, Jumala loi ilmaston. Itse asiassa siellä sanotaan, että alussa Jumala loi taivaan ja maan. Ja sitten sanotaan, että maa oli autio ja tyhjä ja pimeys ja syvyydet olivat läsnä. Mutta näiden yllä leijaili Jumalan henki. Nämä pimeys ja syvyys ja autius ja tyhjyys ovat sanoja, jotka kuvaavat jonkinlaista niin kaaosta, epäselvyyttä, sekavaa tilannetta, mutta Jumalan henki leijaili koko ajan niiden yllä. Siis Jumalalla oli kuitenkin täydellinen kontrolli ilmastoon ja kaikkeen, mitä tässä maailmassa oli. Luomiskertomuksen alussa on myöskin tällaiset sanat. Kun Jumala oli luonut ihmisen, niin hän sanoi ihmisen tehtäväksi viljellä ja varjella maata. Tämä viljely ja varjelu on olennainen ja se on eräänlainen ikään kuin suuntaviitta. Jumala on tarkoittanut ihmisen työtä tekeväksi, tätä maailmaa ylläpitäväksi ja kehittäväksi olennoksi. Ja tähän kuuluu myöskin ympäristön suojelu, ympäristön huomioon ottaminen ja tulevien sukupolvien elämästä huolehtiminen. Toinen keskeinen Vanhan testamentin kohta on se, jossa profeetta Jeremia sanoo pakkosiirtolaisuudessa elävälle kansalle. Se ovat siis vieraassa maassa, vieraissa olosuhteissa. Jeremia sanoo, toimikaa sen kaupungin parhaaksi, jonne Jumala on teidät asettanut. Näillä Raamatun kohdilla me voimme perustella sitä, että ympäristöasiat, ilmastoasiat kuuluvat kristitylle ja näistä meidän pitää huolta ja kantaa oma vastuumme. Mutta sitten Raamatusta me saamme toisenlaisen näköalan, joka on se, että Jumala on kaikkivaltias, Jumala on hyvä, Jumala pitää koko tästä ihmiskunnasta ilmaston mukaan lukien täydellisesti huolen. Ja niin meille syntyy itse asiassa ongelma. Onko minun pienillä toimillani mitään merkitystä, jos jätän lentomatkan lentämättä tai lihaa syömättä? Vaikutanko minä ympäristöön ja onko sillä Jumalan suunnitelmien kannalta mitään merkitystä? Tässä täytyy muistaa tällainen raamatullinen kaksoisnäköala. Minä olen velvollinen pitämään huolen siitä, mikä minulle on sanottu. Ja se tarkoittaa viljellä ja varjella maata, toimia sen paikan hyväksi, jonka Jumala on minut asettanut. Se on minun tehtäväni, enkä saa sanoa, ettei sitä pidä tehdä. Jumalan asia on huolehtia tästä kokonaisuudesta. Ja tästä syystä saan itse asiassa kristittynä olla hyvin turvallinen. Samalla kun teen parhaani, luotan Jumalaan, ei tarvitse olla ilmastoahdistunut, saan ottaa Raamatusta lupauksen, jossa Jumala sanoo, minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Tähän me saamme tänäänkin luottaa.